Kiitos. Nyt minä pyydän arvoisaa yleisöä ja etenkin kaikkia niitä sen edustajia, jotka eivät ole vielä puheenvuoroa käyttäneet, miettimään kovasti, että haluaako semmoisen käyttää, koska nyt me otetaan enää nämä puheenvuorot, mitä nyt tulee, ja alustajat sen jälkeen niihin kommentoivat ja sitten lähdetään syömään. Eli täällä on meillä muutama puheenvuoro jonossa. Minuakin tietysti kiinnostaisi kysyä alustajilta ainakin vielä siitä, että mikä oikeastaan on sitten se vasemmiston euro. Mutta sieltä Oulun vahvistukset. Onko Sandberg, saatko sieltä mikrofoni sinne, niin saadaan peräpenkkikin kuulee. Tässä on vähän se tässä tilassa, että helposti eturivissä sitä ajattelee, että takanakin kuullaan. Kuuluuko se nyt? Joo. Tehdään kapitalismin perusolemukseen ja sen olemassaolon tarkoitukseen ja näin poispäin kuuluu tuo pääomien tasaaminen. Ja tämä Euroopan unionin olemassaolo ja merkitys kuuluu nimenomaan siihen. Ja siellä Euroopan unionilla on myöskin hyvin suuri merkitys siihen, että on kasvanut sellainen järjettömän suuri musta aukko reaalitalouden ja finanssipääomien välillä. Ja sanoisin, että näin kommunistiselle puolueelle sinne pitäisi olla oleellista ottaa sellainen tavoite, vaikka nyt ole ihan heti tässä huomioon niin toteutumassakaan, että se niin käännetään näiden pääomien virran suuntaa. Ja sanotaan niin tulovirtojen suuntaa ja sitten omaisuutta. On näitä maailmassa tehty helvetin suuria tämmöisiä maa-uudistuksia, se on muitakin, mitkä ovat tämmöisiä suurtumisia isojako-kysymyksiä. Realiteetti on, että Euroopan unionin tämä talous ei niin lähde pelaamaan, reaalitalous ei lähde pelaamaan, eli ei kajota näihin pääomien omistussuhteisiin. Se on semmoinen asiakkaan, mitä täytyy ottaa esille. Jos siinä niin muutosta tapahtuisi, niin varmaankin kapitalistit olisivat vielä äkkiä lakkauttaisiin Euroopan unionin. Kiitos. Sitten täällä on toinen puheenvuoro tuolta reunasta. Joo, mä oon oikeastaan samaa mieltä tuon edellisen puheenvuoron kanssa siitä, että mitä niin kuin vasemmiston pitäisi Euroopan unionissa saavuttaa tai tavoitella, mutta kun tiedetään, että Euroopan vasemmisto teki tämän aloitteen esimerkiksi kansalaispankista, jossa oli tämän suuntainen tavoite, että siellä olisi niin kuin näitä pääomia pystytty ohjaamaan tai rahoitusta valtioille aivan eri tavalla ohi finanssimarkkinoiden ja yksityisten rahoittajien, niin Euroopan unionin pitkien tämmöisten selvittelyjen jälkeen sieltä komissiosta ilmoitettiin, että tämmöinen kansalaisaloite on Euroopan unionin perusarvojen vastainen. Ja tässä oikeastaan palataan siihen, mistä Arjo aloitti, että Euroopan unioni on muodostettu teräs- ja hiilikapitalistien niin kuin suunnitelmien pohjalta rajoittamaan oikeastaan ammattiyhdistysliikkeen, työväenliikkeen valtaa tämmöisten pääomaliikkeiden kontrolloimisessa. Niin onko tämmöistä selvitystä tehty EU-kriittisessä liikkeessä, että mitä on nämä mystiset Euroopan unionin perusarvot, joihin vetoamalla voidaan niin kuin torpata kansalaisten demokraattiset aloitteet Euroopan unionissa? Ja jos on olemassa tällaisia perusarvoja, joita ei voi edes kansalaisaloitteilla niin kuin muuttaa, niin mitä toivoa meillä on Euroopan unionin tämmöisten edistyksellisten aloitteiden läpimenemisestä? Voidaanko me tehdä kansalaisaloite, jossa muutetaan Euroopan unionin perusarvot, jotka tuntuu olevan kapitalistisia? Kiitos. Ja seuraavaksi Pauli Sakrinista ihan vieressä. Älä vielä Pauli Hirmukalla. Joo, kiitoksia. Tulisi pari kysymystä ja liittyen tähän ammattiyhdistysliikkeeseen. Eli mitä tapahtuu nyt näiden maiden rahaliittoon kuuluvien maiden ammattiyhdistysliikkeelle, kun niiltä otettiin päätäntävalta pois? Eli jos kansallinen inflaatio ylittyy, niin palkkoja leikataan ja hintoja korotetaan, että saadaan se inflaatio näyttää niin kuin pienemmältä silloin. Ja sitten toinen, mikä mua niin kuin vaivaa ja jota mä en hyväksy ollenkaan, johon meidän pitäisi kaikkien tässä salissa olevien ihmisten puuttua, on se, että Euroopan unioniin on otettu maita, jotka ei hyväksy kommunistisen puolueen toimintaa. Sehän on perustuslain
EU-perustuslain vastaista. Kommunistinen toiminta on täysin demokraattista toimintaa. Et kyllä Ruotsilla on ollut kiistatta etulyöntiasemaa ulkomaissa. Ja ei tästä, no tästä nyt jo aikaa, mutta ei varmaan muista, että yksissäkin TV-uutisissa, niin jopa Ordax-pankkia, niin ekonomisti puhuu tämän asian puolesta, kuinka voidaan erota eurosta ihan kuunnellaan näitä asiantuntijatietämystä viikon siellä yhdessä aloitteessa edustajakokoukselle, että näin ne asiantuntijatkin puhuu tästä asiasta. Joo, Antti Sandberg. Mua kiinnostaa, että Saksan nousu kasvaa, kun jatkuvasti kasvava rooli. Nythän on siellä tulossa nämä vaalit huomenna. Ja Euroopan unionin päätöksenteko on ollut näiden Saksan vaalien takia niin sanotusti poikki. Ei edes mitään tupakkadirektiivejä uskalleta säätää, koska ei tiedetä, kuka Saksassa valtaan pitää nyt huomisesta eteenpäin. Niin miten te näette, pitäisikö Euroopassa niin kuin vasemmistonkin keskittyä siihen liikkeen tukemiseen, että he pääsisivät siellä valtaan, koska se tuntuu olevan hyvinkin niin kuin se, mitä Angela Merkel sanoo, niin se Euroopan unionissa tapahtuu. Eli jos me saataisiin Saksassa vasemmisto nousuun, niin sehän muuttaisi koko Euroopan unionin voimasuhteita. Kiitoksia. No, tässähän tulikin jo aika monen läjän kaikenlaista kommentoitavaa kysyttävää, mutta minä en silti valta itse olla tähän lisäämättä sen verran, että tässä nyt on aika paljon Euroopan unionille ryöpytystä ja minä kaipaisin alustajilta konkretiaa siitä, että mitä siihen tilalle oikeastaan olisi tarjolla. Onko siihen tarjolla vain kansallisvaltioiden Eurooppa, jossa kaikenlainen ihmisten vapaa liikkuvuus on hankalaa ja samoin työvoiman vapaa liikkuvuus, vai onko siihen tulossa jotain muuta tilaa? Ja nyt me lähdetään kyllä tästä minun mikrofonista sinne päin, eli Arjo. Niin, tämä kysymys, mitä tilalle niin tietysti siinä pohjana varmasti pitkän aikaa olisi sitten entisten jäsenvaltioiden itsenäinen toiminta, mutta kuitenkin tietysti pakosti niin kuin ennen EU-takin, että kyllähän tätä yhteistoimintaa tarvitaan joka tapauksessa. Niin ihmisten liikkumisen kuin monen muunkin asian osalta, että ei se sen ihmeellisempi asia yhteistoiminnastahan tässä EU-jäsenyydessäkin on kysymys. Sehän on sopimus tietystä yhteistoiminnasta tiettyjen jäsenvaltioiden kanssa tietyissä asioissa, ei sen kummemmassa. Sitten tämä kysymys, että mitä ovat EU-perusarvot? Se on sanottu Rooman sopimuksessa, eli voimassa olevassa EU-perussopimuksessa. Siinä kohtaissa todetaan, että EU-toiminta perustuu markkinatalouteen. Se ideologinen peruste on se perusarvo ja kaikki, mikä sitten päättäjien mielestä sopii tätä ideologista perustetta vastaan, niin se sopii EU-perusarvoja vastaan. Tietysti se oli kyllä noin legitiimisten vähän heikko perustelu tälle kansalaisaloitteen torppaamiselle, koska ei se oikein vaikuta uskottavalta sinänsä, että ideologinen peruste olisi niin herkkähipiäinen, ettei se kestä edes tuollaisen aloitteen käsittelyä. Sitten kysymys siitä, että miten sitten sinne otetaan sellaisia jäseniä, jotka esimerkiksi demokratia on sitten niin heikossa kantimissa, että tietyt demokraattiset puolueet ei saa toimiakaan siellä, niin tämä johtuu yksinkertaisesti siitä, että tästä EUn alkuperäisestä tavoitteista ja asetelmasta, eli ovat sotilaspoliittiset ja ideologiset perusteet, jotka painavat myöskin siinä erityisesti, ketä otetaan jäseneksi. Sotilaspoliittisesti on tärkeää ottaa sellaisia entisiä sosialistimaita, jotka nyt kiihkouskovaisesti vannovat kapitalismin ideologian nimiin. Ja sotilaspoliittisesti ne ovat tärkeitä alueita, jos jatkossa joudutaan joskus sitten käymään entisen sosialismin emämaan kimppuun. Sitten tämä Saksa-kysymys, niin kyllähän EU nyt, tai mikä tahansa järjestelmä, niin jokuhan siellä yleensä sitten sitä tahtipuikkoa pitää, ja se on sitten suurin ja kaunein, joka rahoittaa enemmän ja jossa on väkeäkin
Saksa. Eli kysymyshän EU:ssa toisaalta voidaan nähdä myöskin sitten sellaisena, että siinä toteutuu tämä vanha tavoite Suur-Saksasta. Nyt sopimusperusteena ei tarvita enää armeijoita, niin kuin joskus ennen on yritetty. Tietysti jo riippuu paljon muista jäsenvaltioista, että miten pitkälti ne antavat sitten Saksan viedä asioita eteenpäin. Mitä sitten Saksan nykyisissä vaaleissa tapahtuu, niin tuskin se paljon vaikuttaa tähän EU:n kehitykseen, oli sitten siellä johdossa Merkel tai sitten joku sosiaalidemokraatti, koska molemmat kannattavat EU:ta ja ovat valmiit kehittämään sitä eteenpäin. Jos niin linkki siellä vahvistuu, niin siinä tietysti voisi olla toinen hänen kellossa, että siinä mielessä tietysti toivoo linkkille kannatuksen nousua voimakkaasti ja se voi tietenkin heijastua sitten myöskin jossain määrin sitten siihen, että minkälaista politiikkaa Saksa sitten EU:n suuntaan ajaa. Ja vielä sen verran vielä näistä että mitä muita tavoitteita kuin ajatukset tästä EU-vastustamisesta ja EU:sta eroamisesta. Tuossa oheisaineistossa, joka on tuolla vesikannun viereisellä pöydällä jaossa jonkin verran, niin siellä on niitä nyt aika paljonkin semmoisia kysymysryhmiä, mitä voi pohtia sitten, että onko niistä sitten sellaisiksi, joita tulevissa EU-vaaleissa kannattaa ajaa. Kiitos. Ja siellä seuraavana on Tiina vuorossa. Tuli niin paljon kysymyksiä ja kaikennäköisiä laajoja juttuja, että huhuh. Mutta jos otetaan nyt sieltä liikkeestä ja sieltä roolista, niin totta kai se olisi vasemmistolle hyvä, että mahdollisimman monessa EU-maassa vasemmisto nousisi valtaan tämän nykyisen oikeistolaisen vyörytyksen vastapainoksi. Tietenkin se näkyisi myös siellä Euroopan parlamentissa ja sitä kautta sitten ja muuallakin EU:ssa. Että kun siellä ihmiset vaihtuisi ja poliittinen ideologia vaihtuisi, niin totta kai se vaikuttaisi siihen, miten EU toimii. Mutta ei se edelleenkään poistaisi sitä lähtökohtaa, mikä siellä on. Eli että se EU on luotu sitä varten, että markkinat pystyvät mahdollisimman tehokkaasti toimimaan. Että raha liikkuu ja lisää rahaa saada luotua. Se on siellä perustuksessa, niin silloin se, että tosiaan niin kuin vähän väri vaihtuu talolla, niin se ei muuta sitä vielä. Siis hyvin kovaavaahan siinä, miten EU tällä hetkellä toimii, on esimerkiksi se, että kun tuolla huvittavasti vihreät ovat niin kuin sosiaalisessa mediassa lällätelleet, että he kansa, uskotte kaiken maailman tämmöisiin juttuihin, että EU kieltää se siemenperunatkin. Että hyvä vitsi. Mutta sen, että ei vaan sattumalta ole mikään vitsi, vaan EU on kieltämässä siemenperunat. Se menee vaan vähän eri tavalla kuin mikä oli tämä julkisuudessa kiertänyt juttu. Eli siis niin kuin EU:llahan on valmistelussa tällä hetkellä sellaista lainsäädäntöä, joka tähtää siihen, että siementen ja muun tällainen lisäysmateriaalin myynnissä tulisi tämmöiset tiukat sertifikaatit, joissa olisi niin suuret ja tarkat vaatimukset, että käytännössä isot toimijat ainoastaan pystyisi hankkimaan. Jos se menisi tässä valmistelussa olevassa muodossa läpi. Eli se tarkoittaa sitä, että tämäkin aloite on tullut käytännössä tuolta Monsanton ja muiden isojen toimijoiden suusta ja jostain aivoriihestä suoraan. Ja koska Monsanto esimerkkinä tällaisesta suuryrityksestä, joka pystyy laittamaan erittäin paljon rahaa tällaisiin poliittisiin juttuihin, sillä on varaa lobata, sillä on varaa käydä vaikka joka ainoa EU-parlamentin edustaja läpi, käydä sen kanssa, kutsua se lounaalle ja käydä pitkät neuvottelut, joissa sitten esitetään, että miten tämä asia menee. Niillä on voimaa siihen ja ne käyttää sitä. Ja se on ihan siis tunnustettu tosiasia ja kaikkien huomaama fakta, että EU-parlamentissa lobataan ihan jumalattoman paljon. Ja sama juttu on EU-komission suuntaan joka paikkaan.
Et siellä kyllä tiedetään, että tässä on nyt semmoinen juttu, joka meidän firman kannattaisi saada EU:ssa läpi, että meille aukeisi markkinat. Ja ne käyttää sitä täysin surutta. Ja EU:n perusarvot sallii kyllä se ihan ilman mitään nikottelua. Että sehän sopii hyvin tähän. Mutta tämä nyt vaan esimerkkinä siitä, että miten tämä menee ja miten tämä toimii tämä systeemi. Ruotsi ja euro. Niin, no Suomessa sama silloin viime lamassa ei oltu eurossa, eikä se silti estänyt meitä tekemästä huonoa politiikkaa ja se ei toiminut silloinkaan tämä säästö- ja juustohöylääminen yhtään sen paremmin, vaikka me oltiin edelleen itsenäisen markan valtioita. Ei se toiminut, se oli huonoa politiikkaa. Toki siihen painoi niin kuin se, että meiltä meni samaan aikaan idän kauppa, toki siihen vaikutti moni muukin asia. Mutta siis mä edelleen niin kyseenalaistan sen, että me ei voida pelkästään sen euron taakse aina mennä, että jos me saataisiin euro, niin sitten kaikki meidän ongelmat ratkeisi. Ei se mene ihan niin, vaan tarvitaan myös muita poliittisia päätöksiä. Ja sitten tästä EU-aloitteesta, että oltaisiin saatu semmoinen kilpaileva toimija näille isoille pankeille, niin siinähän pätee myös tämä ikään kuin lobbausjuttu. Eli katsotaan, miten raha menee, missä on rahaa, raha puhuu. Ja raha sanoo, että meillä on hyvä business pankeissa, me ei haluta siihen kilpailua. Ja sen jälkeen ne menevät sinne EU-tasolle ja sanovat sen tarpeeksi monelle ja tärkeällä paikalla istuvalle edustajalle, jotka sitten pitävät huolen siitä, että tämä pankkisektori ei ole nyt tässä kärsimään. Että niinhän siinä on tehty käytännössä. Siis ei siinä oikeasti ole kyse siitä, että se olisi joku EU-perusarvon vastaista. Se olisi aivan hyvin voitu ottaa, mutta siellä on käyty puhumassa muutamille tärkeille ihmisille, että tämä on nyt sellainen aloite, joka huolestuttaa meidän sijoittajiamme. Sitä täytyy vastustaa. Ja sen jälkeen sitten EU:ssa on mietitty, että no miten me nyt tämä muotoilkaisi, sitten keksitty tällainen syy. Mutta siis on ihan totta, niin kuin Paulikin tuossa toi esiin, että EU:ssa myös on hyvin vahva kommunismin vastainen mieliala ja liike olemassa. Se on ihan totta, se on fakta. Se on olemassa ja sitä toteutetaan myös EU:ssa. Ja meidän täytyy ottaa se huomioon, kyllä. Mutta näkisin myös, että se on siis sellainen juttu, mikä meidän pitää tietää, mutta edelleen, jos niin kuin vetäisi koko tämän, mitä mä oon nyt halunnut tuoda tässä koko keskustelussa esiin, niin on se, että kansan täytyy tietää, mikä se EU on, mitä se tekee, miten se toimii ja miksi se ei ole hyvä juttu. Ja jos, se, niin kuin, jos sinne tasolle ei päästä, niin silloin tavallaan mä en näe myöskään sitä tilannetta muodostuvaksi, jossa joku satunnainen päättäjä pääsisi vaan painamaan nappia, että irti EU:sta. Sen pitää tulla sen paineen alhaalta ylöspäin. Ja mä myös uskon, että semmoinen paine syntyy, mutta koska sitä en ennusta. Kiitos. Ja sitten Mikael vielä. Tämä tulee olemaan hyvin lyhyt, ei tarvitse olla huolisin. Kaikki näissä mun mielestä ne on jo selitetty, minä en voi sitä paljon enempää sanoa. Mä voin kuitenkin tässä sekunti vain mainitsi, että tiedetään, SKP, meillä on, me aiko osallistua eurovaaleihin, okei? Eli tämä on yhden asia. Sitten mä voin kerron teillekin siitä, että keskuskomitee sitä päätti, oletan ja olen sitä mieltä, että se oli hyvä päätös. Ja mitä meidän pitäisi tehdä tietysti? Minä olen humanistinen, mutta en ole pasifisti. Sorry, kuulostaa rumalta, mutta en ole pasifisti. Eli tarkoitan siitä, että jos Eurooppaan mennään, jos me menemme ja me osallistumme, kun me ei ole osallistunut, tietysti meillä on tehtävä. Meillä on tehtävä. Meidän pitäisi tehdä, niin kuin meidän arvot pitää pasifisti, niin ne pitäisi kuunnella. Ja niitä voi kuunnella hyvällä tai pahalla. Ja sen lisäksi mä oon sitä mieltä, että kun me tiedämme, että nämä rikolliset, mitä ovat johtaneet Eurooppaan, eli tietysti ne on roskoja, he ovat tappajia, ne on tappanut ihmisiä, ihmisiä kuolle heidän takia, heidän päätösen takia, he ovat kiduttajia, ne on kiduttamaisia ihmisiä, koska taloudellisesti kiduttaa ja monta perheitä ihmisiä Euroopassa, nimenomaan heidän päätösen, nämä ovat rikollisia, nämä ihmisiä, ja kerta ne on rikollisia, ne pitää saada tietysti se rangaistus, eli kyllä, Eurooppaan mennä, mutta mä etsin, vähän niin kuin sheriffinä olisi, vähän niin kuin nyt on kyllä etsintä, nämä ihmisiä rangaistus pitää tulla. Eli noin, ei pasifisti. Kiitos.